Moikka kaikki, mä oon Kouppi. Anteeksi tää surina. Ja jos ihmettelette taustasta, niin ei, tämä ei ole minun huone, vaan tämä on 254 huone. Mutta mä nyt olen täällä, niin älkää välistäkö. Mutta, ja siis tämä puhelin, tai siis niin, tää niinku näe tällä hetkellä tietokoneeseen. Niin sen takia tämä surina kuuluu. Mutta ei välitetä siitä, vaan mennään vaan itse videoon. Mutta mun pitää ensiksi kertoa, että mikä video. Eli tänään mä kuvaan teille mun My Weekia. Ja tää video tulee vähän myöhässä, koska mä oon tosi laiska editoimaan. Niin joo, että mulla on siis varmaan miljoonaa videota, mitä mun pitäisi editoida. Mutta kuitenkin nyt vaan mennään videoon. Ja nyt mä mikoon. Mä pakkasin morgun apua. Ja nyt mä sitten vielä pakkaan mun laukun valmiiksi selluun. Ootan mun kaveri, koska me enää samaa matkaa kouluun. Mun kaveri on tällä hetkellä varmaan joku 500 metriä mua edempänä, kun siellä on niinku pyörä. Ja mulla ei. Oikeesti mä vaan käppäilen täällä. Ja meillä oli vikana tuntina liikaa, joten mä oon vähän poikki. Nyt tää vähän. Mä nyt lähdin tänne bussipysäkille. Ja mä kävin suihkussa. Mä teen kastella hiuksia. Mulla on 17% akkuu. Mut kyllä mä oon niin hengessynyt. Mut kyllä mä varmasti kuitenkin yritän olla katsomatta hirveästi puhelinta, niin kyllä mulla sitten varmasti riittää. Mitä ihmettä? Mulla on nyt, tai mua pelottaa nyt eniten se, että mä myöhästyn bussista. Mutta koska mä menen tätä pidempää reittiä, koska se lyhyempi reitti on siis suljettu. Niin. Joo. Mun äiti tulee hakemaan mut 15 minuutin päästä. Ja siis mä oon käynyt jo kaikki kaupassa läpi. Että mä en tiedä mitä mä nyt teen. Että mä käyn niinku nyt vaan lisää jossain kaupassa. Tai onks mä käynyt? Kyllä mä oon käynyt silleen jo aika monessa, mutta mä varmaan käyn vielä tyyliin huomattamassa. Siirsin tuon mun sängyn tuohon noin. Ja mun pöytää piti vähän siirtää, niin se on nyt tolleen tosi hassusti. Niin kohta mä varmaan siirrän sen. Ja kello on nyt 6:20. Ja mä alan nyt tekemään läksyjä. Mutta onneksi ei ollut mitenkään hirveän paljon. Että oli vaan enkusta ja historiasta. Et juu. Syön aamupalaa. Ja nyt on siis tiistai. Että juu. Tänään mä saan kyydin kouluun, koska tosiaan mulla on se pyörä siellä koululla nyt, niin tänään iskä hakee sen sieltä. Tai no ei se hae, kun siis se vie mut sinne koululle. Ja sitten mä katsotaan se pyörä siellä, et voiko sen korjaa jotenkin. Ja sit jos voi, niin sit mä korjataan ja sit mä menen pyörällä takaisin kotiin. On. Ei kun siis koulu on nyt loppunut. Ja ihan oikeesti taas. Meillä on piknik. Ei kun taas toi tyyppi. Ja meillä on piknikki. Lähdin Chukilta ja menen kotiin. Ja seuraava päivä on keskiviikko. Mä en edes sano mitään, koska mä menen nyt tolle kaverille. Te varmaan tiedätte jo.
sitten lähden Chukilta iltapalalle ja tekemään muut iltajutut. Nyt teille katson Loupin vanhoja videoita ja sitten GN. Mä oon todella pahoillani, koska nyt kun mä tässä sieltä mun videota editoin, niin musta tuntuu joko, että mä en siis kuvannut varmaan mitään torstaina. Tai sit mä oon kuvannut, mutta mä oon vahingossa poistanut ne. Mutta mulla ei nyt oo torstaista klippejä. Joten mä oon hyvin pahoillani ja antakaa mulle armoa. Kiitos kun kuuntelitte. Täällä on itse osiossa jo perjantai. Ja nytten mä äsken söin, sit mä oon harjannut mun hiukset ja vaihtanut vaatteet ja kaikkea muuta. Paitsi meikannut, joten nyt mä vielä meikkaan. Ja sit mä lähden kouluun, kello on nyt 8:20. Ja mulla alkaa tasan 9:00, niin mä sitten lähden 8:30. Itte joo. Mut nyt meikataan. Jo 8:30, mut se ei haittaa, koska mä oon yleensä koululla niinku 15 vaille. Et se ei haittaa, jos mä oon vähän silleen, et mä en lähde ihan puolelta. Koska joo. Mä jo eilen pakkasin mun repun niinku valmiiksi. Ja mä itse asiassa laitan jonkun pitkän paidan vielä tän T-paidan päälle. Jos mä löydän. Tai no, kyllä mulla on, mutta jonkun. Jos mä jaksan etsiä. Eiku, missä mulla nyt on ne täällä? Niin sanoi, että mulla on lattialla se mun yksi. Ei ole. Sitten mä vaan laitan jonkun hupparin tän päällä. Tyli, no, tän. Tämmösen. Että joo, mutta nyt lähden kouluun. Joten nähdään koulumatkalla tai koulun jälkeen. Teen, lähdetään kouluun. Mun hienolla jupalla. Ja mulla loppuu koulu 1:00 ja tänään. Mä siis mun, eiku, meen 2:54 yöksiis apua. Ja sitten me mennään mökille huomenna. Multa loppu koulu. Ja nyt mä kutan. Nyt mä autan 2:54 iskää. Ja mä oon nyt sen autossa. Ja tää on siis nyt sen työpaikan pihalla. Niin kohta se varmaan tulee ja sinne mennään 2:54 luo. Mulla on siis tässä kaikki kamat. Ja joo. Nyt mä vaan odotan sitä, että täällä on liian kuumaa, mutta onneksi mulla on ovi auki. Niin, joo. Voisiko se tulla joskus? Toivottavasti. No, mutta kuitenkin nähdään ehkä 2:54 tai matkalla. Mä en edes tiedä, milloin viimeksi mä oon kuvannut, mutta mä oon siis nyt 2:54, ja tänään on jo lauantai. Ja me mennään ihan kohta paljon. Me annetaan sen ehkä hetki vielä lämmetä.
Ja nyt on siis aamu. Ja tänään mä menen mökille ja sinne tulee... Mun ei edes varmaan tarvii kertoa. Me itse asiassa nyt ollaan autossa matkalla Oh my god! Se meni vähän pieleen tuohon mun suunnitelma. Matkalla... apua! Matkalla... Matkalla mökille! Oh my god! Ja... Piuhti kuolee. Että mun idea ei oikein mennä nyt siihen. Ja täällä on kanssa Patu! Patu! Siinä on Patu. Ja Koupin vanhemmat siis just meni johonkin mitään. Nyt on jo sunnuntai-ilta. Ja mä en kuvannut täällä niinku mitään. Et eilen ihan vähän vaan jotain. Mutta... Niin. Mä ajattelin kohta lopettaa tän my weekin, mutta tosiaan nyt mä syön vielä iltapalaa. Ja äsken me katsottiin mulle... jotain treenilaukkuun tai kassiin, koska mä tarvitsin semmosen. Niin, joo. Mutta nyt mä vaan syön ja jotain. Kiitos oikein paljon, kun sä katsoit tämän videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!